On muuten sitten taas hieno päivä tänään ja lämpöasteita täytyy tulla tämmöiseen paikkaan tässä tota. Mulla on kaikki toi tommonen pesuneste, mitä tullasin pesuneste, niin on loppu. Oikein pari, kun se, en tiedä, se ottaa yli 4 litraa toi tankki, mikä siellä on, että täytyy 2 ostaa niitä. Eiköhän tuolla taas pärjätä hetki. Mitä sankkoja täällä parveilee? Vai sorsia kun nää on? Kyllähän tuolla eihän toi ole jäässäkään toi vielä koko matkaa. Et toi joki ja toi lampi, mut täällä ne maleksivat nytte pitkin. Kuinkahan paljon niitä on täällä? Enpä rupee laskeen, mut ne on tossa, missä olisi parkkipaikat, niin siellä ne kävelevät. Nyt ei ole mitään ruokaa niille. Olisi pitänyt tuoda jotain leipää. Mulla olisi ollut jotain vanhoja leipiä. Mutta ei kai niillä nälkää ole. Joo, tommonen. Tommosia sorsia täällä on joka puolella. Mitäs tuolla muuten menee tuolla joella? Siellä on Amerikan puoli näkyy. Se on taas, aurinko paistaa melkein suoraan vastaan, niin ei voi tonne päin kuvata, mut kuvataan vähän tonne päin. On se, tuo ranta on tossa jäässä, mut sit toi loppu on tuo auki, koska siellä tommonen se työntää jotakin tommosta. Mikä lienee, mä en näe tästä nyt, kun tää on niin kirkas ilma, et joo, tämmönen sorsalauma täällä on tänään sunnuntaina. Katsotaas vähän, mitä tuolla päin on. Hiljasta on, ei oo ketään ihmisiäkään täällä nyt. Hyvin rauhallista, muutama hiihtäjä meni ja ketään muita ei näy. Joo, siinä on joku toinen pulu, toi ei oo sorsa. Mikähän lintu toi muuten on? En tunnista, ei se oo lokka. Se on ihan oudon näköinen. En tiedä, mikä se on. En ole ennen tommosta kyllä nähnyt. Olisikohan se joku talitiainen tai punatulkku. Outo. Ei ole lokki. Mikähän se on? Kukahan tunnistaisi tommosen linnun? Mä en ainakaan tunnista. Tästä tuleekin nyt aika lintuaiheinen video sitten, kun täällä taas näitä sorsia kuvataan ja täytyy lähteä kauppaan tästä. Tuli vaan kattoo, että mitäs täällä näkyy. Ne on varmaan jotain puluja, mä luulen. Vähän pulun näköisiä. Nyt kun mä näin noin 2 tuommoista harmaata, niin pululta ne näyttää. Tuo yksi on vaan tuommoinen vähän eri värinen. En tiedä, kyllä kai siis kans pulu on. Katsotaas tänne joelle, jos täällä on jäätä. Tuo toisessa paikassa oli pikkusen jäätä tuo rannassa. En tiedä, onko täällä. Siellä hieno lippu heiluu tosiaan. Vähän on huonosti hoidettu tämäkin auraaminen. Tässä pitäisi mennä tuommoinen jalkakäytävä tai semmoinen kävelytie. Ja ei tätä ole mitään aurattu tässä eikä pidetty puhtaana. Se on ihan tämmöinen. Täytyy kävellä. Ei, kun eihän se tässä ole. Tätä ei pidetä puhtaana. Se on. Tossa menee jalkakäytävä, se on aurattu. Mutta tää ihan rannas tässä, niin tätä ei oo aurattu. No ei kai se niin tärkeetä oo. Vettä, ei oo jäätä yhtään. Ei näy tippaakaan jäätä täällä ainakaan missään. Et ihan on sulaa, mutta tässä on kyllä tämmönen virta. Et se on tää virran takia, ei tässä tuttota. Ei tuu jäätä. Siellä näkyy kaukana toi silta, kun menee Amerikkaan tuolla. Toi tommonen pitkä silta menee tuolla. En muista, kuinka pitkä se on, mutta tonne se sit laskeutuu Amerikan puolelle. Tosiaan joo. Täällä on kyllä kirkasta vettä. Hyvin kirkas vesi. Näkee ihan pohjaan asti tossa. Onkohan siinä jotain, mitä toi on, kasvaa tommosta. Tässä kun menis kaloja, niin tässä on paljon onkioita yleensä. Ja nyt ei oo ketään, ei vissiin kalat liiku, mut siellä olisi joku purkkikin tuolla pohjassa.
Ei varmaan näy tässä, mutta niistähän ei saa rahaa, niin ei niitä kannata mennä hakemaan. Kun ei ole mitään palautusmaksuja täällä. Tai pantteja, mitä ne on. Joo. Kirkasta vettä. Täällä on kyllä jo hyvin lämpöasteita nyt. Onhan siinä toinenkin lippu liehuu sit tässä vieressä. Et molemmat liput pitää aina olla esillä. Se on vissiin, kun tää on rajakaupunki, niin tuo toinen kaupunki on ihan sama nimikin kuin tällä. Et joo, siinä liehuu tämän lippu. Joku juonut siinä ison Tim Hortonin kahvin ja heittänyt ton purkin tohon. Tuo mahtuu varmaan litra tommoseen purkkiin. Lähtee muuten toi junakin, mikä menee sinne Akavakanjoniin tästä tämän maalin edestä tai tuossa toiselta puolelta. Siinä on suomalainen vanhainkoti, jos joku ei muista. Tämmönen se auto pitäisi olla, eikä mikään mopoauto. Et tässä olisi just sopivan kokoinen tämmönen troki. Et siellä on noin pienet takapenkit, mutta se ei ole ihan tota neliovinen täysin. Mut siellä olisi just tarpeeksi tilaa. Ja tää on vissiin V8 nämä on yleensä. Et Fortti. Siinä olisi just semmonen sopiva, kiva vehje. En tiedä millainen kohan se on sisältä. Onkohan nämä ihan uusia. Et siinä olisi tommonen, mutta toi... Tää on parempi väri kyllä. Katsotaan, että näkyisi mitään sisältä. Ei taida paljon näkyä. Joo. Siinä olisi kiva vehje. Pitäisiköhän hommata tämmönen. Renkaatkin on varmaan mitä noi olisi, 25 tuumaa vähintään. Metrin korkeet. Siinä on sit tommonen ihan turha vehjeet. En suosittelis tommosia, eihän niillä pääse mihinkään. Joku sähkö. Juttuhan toi on tommonen sähköauto. Ei. Kyllä autolla pitää olla koko ajan voimaa. Ainakin jonkun verran. Laitetaan sitten vähän tätä pakkasnestettä tai mikä tää on, pesunestettä tänne. Katsotaan paljon se ottaa. Tässä on vaan tää, mikä tätä kaadetaan. Tässä on aika pieni toi tommonen, että sitä menee aina puolet melkein tonne yli, mutta jos sitä näin varovasti tässä kaataa, niin se voi kyllä ihan onnistua. Jos nyt vähän menee tonne yli, niin se nyt ei mitään meinaa, mutta kyllähän se voi riittää, jos pannaan tää yksi vaan sinne ja säästetään tuo toinen, niin laitetaan se sitten, kun tämä loppuu. Mut tosiaan näissä voisi olla vähän isommat nämä päätet. Ne on aika pienet, mistä kaadetaan. Mut kyllä se sinne menee. Saadaan vähän pestyä tuota lasia tossa. Pitkä aika ajeltu, ettei se ei ollut nestettä eikä ole voinut pestä sitä. Vielä vähän. Ja ottaa varmaan joku 5 litraa mä luulen, vähän yli. Mä oon joskus sen mitannut, että tässä ei ole ihan 4 litraakaan, mutta se menee aika paljon siitä toisesta. Ja tää kyllä nyt saa riittää tällä kertaa. Eikä kovin paljon mennyt ylikään. Niin se on hyvä juttu. Noin. Siellä on nyt tarpeeksi, se saa riittää toistaiseksi. No niin, sitten tehdään jotain ruokaa vielä tässä. Ja mulla oli 3 tuommoista pientä perunaa, kun mä eilen keitin perunoita. Niin oli jäänyt ja mä ajattelin, että ei nyt mitään muuta sitten keksi. Niin paistetaan ne ja vähän sipulia sinne. Kunnolla sipulia mukaan ja sitten mulla on näitä nakkeja tässä. 3 nakkia, josko siinä tuommoisiksi. Eiköhän näistä tuu vaikka jotain tuommoista paistinperunaa ja nakkia ja paistinperunaa, niin tää kyllä riittää taas tän päivän. Sinne vähän suolaa, merisuolaa sinne saa pistää. Ja mitäs mulla on muuta täällä? Onko mulla vähän tämmöstä maustepippuria tai mitä tää on? Joo, maustepippuria sinne ja ei tässä mitään muuta olekaan. Eiköhän tämmöisellä pärjää. Annetaan ne nyt ruskistua tässä hyvin ja sitten
Joo, tää on ihan sopiva määrä ja hyvä ruoka tälle päivälle. Ei tässä mitään muuta ihmeempiä tarvita. Tuollaista sotkua siitä sitten tuli. Mitään muuta ei tarvita sitten, kun Heinzin ketsuppia pistetään päälle. Ketsuppi soki joka paikkaan. Siihenkin vähän ketsuppia päälle. Ruokajuomaksi ei kelpaa mikään muu kuin tämmönen aito ja alkuperäinen klapsooda. Siinä on just tommonen tölkki. Noin, siinä on sitten sunnuntain safkat.